Joo. Niin. Koitan väistää. No se vähän kysyy, että mitä me ensin tässä pelaa sitten. Se sanoo, että... Siis tämä on kyllä kahtamaan aluksi vähän mietin. Niin, se kiinnostaisi kyllä. Se sanoi, että siihen toi näk raami C3. Sitten jos F6, E5, niin sitten uskon tai jotain. Tai jotain. Mut joo, en mä tästä ollut sitten aikaan niin hirveän kiinnostunut, missä se daami on sitten tossa. Mä olisin todennäköisesti pelannut torniaiden kanssa. Se arveli, että se pelaisi luultavasti F3. Sitten mun täytyy, jos se pelaa H3, niin sitten voi olla, että mä tuun tonne, mutta jos toimii, mun täytyy mennä tänne, mutta sittenpähän meen. Potentiaalisesti voi saada jotain vastapeliä tuosta kakkosriviltä, kun se aukeaa. Mutta joo, jotenkin tuntuu, että eilen oli jo tarpeeksi jännitystä, että ei jaksa nyt niinku kuningas on siirran päässä matista, niin lähtee hirveästi kokeilemaan onnea. Koneelle luultavasti nollia. Joo, siis mä muistan, mä niin nopeasti kattonut tämän koneen joskus ja se sanoo aika lailla 0-0, että valkoisella on tarpeeksi komppeja. Joo, suostui tosiaan sit siihen tasapeliin. Niin näytössä se sun peli. Joo. Hetki, oliko sun valkoisella? Oli valkoisella. Oli kyllä hyvin vaikea niin uskoa vastustajan konseptiin, mutta kai siinä on sitten jotain järkeä oli kuitenkin. Niin okei, tahvia 2 on selvä mainline, mä pelasin näin. Tässä on jotain ideoita. Pointti on se, että daami B6, niin mennään vaan linnaan. C lyö D, lähetti F2. Jaa, lähetti C5, ratsu A2. Se on aika mielenkiintoinen asema. Ratsu A2? Joo. Okei. Okay. Katoin sen vaan aamulla nopeasti läpi. Jos A5 siinä, niin valkeen kai pitää pelata B4 niin kuin uhrauksena. Okay. Pitäisikö sitä katsoa nopeasti? No, mutta lapsaan kokkaan. Joo, kuusi. Voiko tämä tulla näin oikeasti? Koettaan voi. Ja tää sitten jotenkin, niin mä hetkinen. Ja mä mietin, että lyön B4, mutta sitten jos daami tulee A1, niin sitten tulee B5, sotilas on kohta pehmeä, toinen daami tulee B1. No näin se, en mä luulen, että se oli se muunnelma. Ja siis okei, tässä on niinku, jotenkin toi on jotenkin aika ihana ja vaikka on aika hyvät naapit ja sotilaita, niin voi laskea sitten myöhemmin. Se pelasi vähän erikoisesti heti nyt sitten C4. No. Vaikea uskoa, että on hyvä. B4. No, on yllättävää, että se heittäisi B4 heti. No joo, kyllä. Mä niin ajattelin vaan, että ei tää nyt mitään voi. Ja torni B8. Se on se, kun on viime siirrosta ja A5. Niin. Nyt mä menin sitten tosi nopeasti ratsuaan 14 eteenpäin, mitäs mä teen. Ehkä niin ei se edes pelannut noin vaan. Plus ratsu F8. En mä tiedä, mä olin vaan aivan pöyristynyt tässä. Kohtuullisen rumasi. Niin kuin, onks pelkääks se tätä? Sekö siinä on pointti? Jos se pelkääs niin
Miksi se pelaa noin? Joo, en mä näe suht unbelievable. Joo. Nyt mä pelasin sitten vaan vähän niinku kädellä ratsua neljä, että kyllä on varmaan onko se edes tarpeellista, mutta mä en tiedä, mun mielestä musta asema tuntuu. Haisee. Ratsua neljästä tuos vaan noin. Sitten joku se 3B4 tai... Niin. Mä en tiedä, että mä pelasin näin. Joo. Mä en tiedä, onko toi edes älykästä, mutta tota... Kun en mä uskonut yhtään, että se olisi tehdä näin, mitä se teki. Se teki ratsua 5. Mitä se olisi vaan yli B3? No, mä ajattelin siitä, että tota... Toi C5-ruutu ja... Kaikenlaista jotenkin. Tää struktuuri on kyllä niin hyvä valkealle, että... Joo, eikä valkea paremmin tota molemmilla puolella ottaa. Joo. Ja tämä sitten tiedä, voi olla, että oli ihan ok se, että se lähti niinku vähän tälleen sekoilemaan tänne. Joo. Teki vaikea uskoa. Tosi vaikea uskoa. Ja tässä mä itse asiassa vähän nyt niinku säikähdin, että mitä jos se nyt olisi vaan lähetti ja 7 kiltisti ja... B4 Stratso B3, niin keino on varmaan vaikealle parempi, mutta en mä usko tuohon uhraakseen kyllä yhtään, tai miksi jotain kutsuisi tätä Stratsoa B3. No kai se lähetti ja 7 jälkeen, jos et muuta keksi, niin olisi mahdollista lyödä tuonne C4. Niin, se on kyllä joo. Jotenkin näyttää asemallisesti lyödä. No. Että jos vaan musta lyö ratsulla, niin se voi saada ehkä sitten tänne daami D5. Niin. Sieltä ehkä. Kuitenkin musta voisi saada jotain hyvääkin, mutta tota... Pelissä tosiaan se vaan veti näin. Niin lyö tonne. Nyt pitää päättää ihan uudelleen. Niin. No itse asiassa mä jotenkin... Oikeastaan mun ensi ajatus oli, että nyt ratsu C3 on hieno siinä. Tämä peli hoitetaan kunkkusivustalle. Ja sitten mä pelasin kuitenkin lopuksi ratsu C5. Joo, mä jollain ratsu C3 myös ihan kiva. Oikeastaan se juttu, mitä mä siinä niinku rupesin, en tiedä pelkäämään, mutta siis... Että jos mustan konsepti olisi niinku se, että se... jos mä jossain vaiheessa tuun tänne, niin pelaisi vaan noin. Ei ensinnäkään jotain näin. Onko musta mitään Niin on se kuitenkin. No nyt se pääsee tosta eroon. No me voidaan laittaa kiinni sitten. Kyllä. Mutta kyllä mä nyt ajattelin, että eikö tää vakeille aina hyvä. Joo, fair enough. No tää oli mielestäni aika kiva se tuppi. Niin mä olin katsonut myös tämän tekoja. Ideaalisti näin kuitenkin. En mä kerro mitä yleensä laukalla taas kiva kolmea semmoista, että kaksi kattelee ehkä, että mikä on vaikea tämä tasa-arvon kiva mistään. No, en oikeastaan joo. Mistä kolta? Mä sanoisin tämän niin kyllä. Sulla oli jotain oikealle myös suotuisesti. Joo, ja mä muistan, että on varmaan B6 liian tosi. Ei, koska se on tota... Oikeastaan alkoholista mä en ole ihan varma, että no, se mä en ole ollut kanssani mitään tarkkaan siitä toistaan. No se on ihan pelkeä problemi. Välissä tässä. Tuo välläri, mikä ei... Jos mä oon sitä olla jättiä 7, niin... No joo. Tässä on aina pääpuolella kummalle puolelle. Sitten on myös toinen, joka on syöjä. Mä ajattelin, että se on vaihtoehto. Koska tota... Mä ajattelin, että se on vaihtaa tonne ja toi. C5-säkin on ongelma. Tässä pelaa lähtien 7, niin, se on vaan lähtien 1.
tätä. Ei mä tiedä, siis kone nyt on toiset sen johtaa toimistamaan. Joo, tää antaa kyllä ihan hyvä. Sitten se taas tuosta tuonne puolelle. Tiedätkö, että kauasta on? Lähetti D1. Queen's Gambit accepted. Lähetti D1. Valkoisen asemaan niin hyvä, että se kestää kääntäjäpä tarkkuudet ihan kevyesti. Joo. No, minkälaista onnistunut sitä? No, sitä se on päässyt. No, kyllä mä sain tästä vielä peliin sitten kuitenkin. Se ei viisi kautta mun lyysi oli vähän niinku sen, että jos on jotkut vähän hitaammin, niin mä en oikein ymmärtänyt, mitä se voi tehdä. No niin, tää, eikö tää ole porukataan? Se on joku niinku torni. Se on aika looginen. Minnekin ratsu B6, ratsu 4. Mut sit se ratsu on ehkä vähän liian sanossa. Joo. Mä tiedän, kai tän... Niin, ratsu on viisi. Mä ettei ihan ok. Tämä on sama syy, miksi mä en tehnyt viittaa. No mä ajattelin, että tavallaan se on paremmin suhtyä mua, kun sä nyt vaihtoehtoa. No vähän niin kuin siinä maailmassa, missä sä valioidut C3 lähetillä. Sen voisi tehdä. Mutta ei välttämättä lähetin parilla. Se oli tarkastruktuuri. Koska... Torni F2. Mun vaihtoehto vaikutti vähän. Jos mä yritän pelata C5 heti, niin mä voin tavallaan jäädä vähän pyramidiin, kun torni D1 jälkeen. Mä ajattelin, että sekä kuningas että torni on parhaiten kakkosrivu. Jos saa tehdä ihan mitä vaan. Tosin U2, se niin. Suosi ratsu G5 kuitenkin vielä. Peli jatko oli siis H4 ja ratsu, no vähän säpsä. Se oli peli jatko Suomessa. Se ei oikeasti jos olla. Mä se ei oikeasti ole suissa. Jos mä olisin huomannut, että se on suissa, niin mä olisin varmaan palannut F. Mä en lukkaan, mutta se on mainilla vakoon. Mä oon pyöräin vakoon. No joo. Eikä siinä ollut joku lähteeksi. Mun mielestä tää ratsu 4 on ihan... Joo, tää kyllä itseasiassa vähän harmittaa, että mä laitoin nää... Mä ajattelin, että se on turne 1, mutta sit ratsu D7 on mut okei. Joo, mä en ole ratsu, että mitä voi olla läpi D3. Jos voi ottaa niin, jos mutta... Sit niinku, taas struktuurissa ei päässä niinku... Se ei kyllä, se on H5, mikä tuntuu karmelta ja varmaan... Sitten mä olis päässä joku tällainen, mutta tää näyttää aika heikentävää. Tätä mä itse asiassa mietin, että mä olen varmaan. Niin, jos se löytyy H7. Niin, kandit oli vielä H7, näin kyllä vältä. No, mutta sun sieltä vaikuttaa sen verran heikon. Niin, tai tämäkin näyttää aika paljon. Ja mä käyn F-iä, kun mä se vaikuttaa. Mennäis kuten ehkä tuolla mennessä. Joo. Mä jotenkin ajattelin, että jos mä saat ratsun tänne, niin se vaikuttaa aika paljon. Niin, se on ihan hyvä. Joo, se on ihan hyvä. Siksi mä menin heti tähän. Joo, se oli minusta paljon. H7. Se söi. C5. Niin. Mä mietin, ratsu mä tosiaan ajattelin, että ratsu kuuluu C6, kyllä tulee enemmän kyllä tänne. Mutta se jää johonkin D-vinästä. Tämä on aika hyvä, kyllä. Mutta okei. No, tämä on tosiaan vaihtoehto kyllä. No C-vissä kuuluu ainakin pelata. No niin, mä en tiedä. C-vinä rauhoittaa sitten miettää. E4, no. Joo, siellä ei taida olla. Tähän mietin, missä tässä on. Tästä on täytyy tyyliin. Mä ajattelin, että jos tulee tämmöinen semmoinen, niin haluaa kun mä vaihtaa tänne. Tai tonne B7 voi olla, että katsoa, että mulla olisi ne pelaajia. Siitä saa jatkoa. Se on hyvä. Niin. Mun mielestä edelleen on oikein. Okei, no. Joo, erittäin looginen. Varmaan kukku menee... Tähän se kuus on silleen... Jos menee F8, niin
varmaan voi lyödä E6 kuitenkin. Ah niin, ja niin se olisi ollut suojattu. Joo, siis siinä on muuten tosiaan ero. Jos haluaa F8, niin sitten pitäisi tehdä näin. Kysyn tota... No, varmaan ratsu F7. Tässä... Jos musta koittaa vaihtaa torneen B2, niin sitten on suori verran joku ratsu B. Sitten tulee Matti C2. Mitäs sä nyt pystyisit? Eikö mulla ole sellainen käsitys, jos ratsu kuuluu enemmän C6 kuin mitä D7? Loppujen lopuksi on meisi DCSK, niin se on vähän passiivinen, että vaikka voi pelata meikäviä vaan. No. Mä en ole varma, että kyllä ratsulasta on siis puolella. Kyllä sanotaan, että semmoinen on meillä niin koska... Mutta nytkin voi olla vaikka lähti G6. Niin, mutta jos on vaihtelut tänne, niin... Niin, siellä voi tulla jo. Niin, sitten voi tulla joku C4 tyyliin, niin tosiaan sun vaihtelut lähti, että voi päästä tänne sille paremmin. No okei. Tässä tietysti mukaan kahta keskustelua kuultuun, että se on parempi tällä. Ei jotenkin tykännyt lähteä kaksi niin paljon, mä ajattelin, että lähteä kolme. Mä olin laskemassa jotain tällaisia, mutta ei toimineet. Niin, jos musta laittaa rautaa tänne vikalle, vikalle reineen, niin tulee se ratsu F7, ratsu 6. Paitsi voiko F7 löydä pois? Eli siis... Eli suoraan vai? Ei, mutta jos musta lyö... Se niinku jää vähän niinku kiinni. Se totta kai paremmin B2, jos mä painan sinne B4, mutta mä ajattelin, että pystyy jotenkin pelaamaan, jos mä olin ympäri, niin ettei tarvitse vaihtaa. Niin, mennäänkö se vikalla rivillä vai? Niin. Joo, mä olin aina kahta, mutta joo. Eikö se ole jotain Petrosia mulla? Siis tää on muistuttaa Petrosia mulla. Siis sä tiedät Petrosia mulla. Siis ratsa F3 A3. Siinä... Katsotaan kuka voittaa. Ehkä ei Queen's Gambit, vaan Queen's India. En mä kyllä tiedä edes sitä. No, okei. Okay. Mutta siinä tulee tällainen sprukkuma myös. Niin, muistaakseni Kasparov lähti tähän ja sitten taas D-lisen uhras. No siis hetken, onko sillä tää... Raami tulee tänne, niin se luo Agnelia ja Ruudu. No, se on oikein varma. Niin, no se on nyt kuten sanottu, niin sääntöys kyllä mulla on D-lissä, mutta nyt mä ajattelen ehkä vähän toisin, koska kaikki on huonosti. Joo, se on aika heikko. Onko tämä F6? Niin. Niin, onko tämä F6? Joo, tämä on F6. Tornia F3, Tornia F3, Daami F1. Tässä kohtaa vielä yhteen, että G3, että mä alan laittaa lähetin ja sitten G7. Sitten tulee E6. Siinä on kukut lähtöjä taamisen yksi. Mutta sitten siinä vaiheessa, kun olet lähtöjä skoudelleen, niin olisi sellainen jo pieni. Ja hetkinen, jos kukku olisi mennyt toisella laskemassa puolella, niin... Tulee enemmän insentiiviä tähän, koska... Joo. No, niitä mä laskin itsekin, mutta... Ei vaan toimi. Se ei voi... Mun lopputus on se, että ei toimi. Kukkuja kahteen on. Damia 6 tulee. Syötte se edelleen. Damia 6. Joo. Tyhmää. Ja paljon muuna voita vaikeaa. Sitten torni. Joo, mä ajattelin varmaan, että Davide 2 lähti F6, mutta oliko siinä joku? Okei, kyllä tässä täytyy joku olla. No kyllä se haiskaa. Okei, no mä en päässyt itse sanoa sitten. Mutta siinä saattaa olla ratsu 4, jos syö, niin ratsukin 5. B6. Mutta okei, se ei vaan toiminut niinku yhtään. Niin, siksi vaan on mennyt tähän. Onko tämä E3? Nyt tukkaisin. Joo, tämä oli alkuasen mukaan. Niin, tämä on se. Asamoinen joukko. Niin, ja nyt oli okei. Lähettely on 7 tai ratsu G5 myös. Se on varmaan tämä pakko saamassa. Joo. Niin. No. Itse lähti jos kun meissä sinne vaan G5. Tai siis sen, että... Joo, no se on ehkä... Niin, sä ajattelin, että D-lis ratsoja 5, mä olisin vielä suhteellisen tyytyväinen. Olisin mennyt tuohon. No, ratsu B-kuntoa oli aina siirtoja. Sitten kun mä syön, se menee tähän. Ei kai tässä muutakaan. Tää hetken, mitäs muuten ratsu B? Syö. Dami on se, että... Mulla ei olisi voinut, että sä menet tähän suffaan. Tosin voisiko vaan syödä ja tee tasasta jotakin. Sitten G6. Mutta mennään just tollaiseksi. Siis... Kyllä näet tuota, mikä ratsoa viidessä. Joo, kyllä siinä jonkinlaista. No, se on niin kuin asemallisesti. Epävarmasti tekijää syntyy. No katsotaan, se on hyvin konkreettinen. Kyllä nyt G6 tyyliin.
Tämä on F3. Joo, mä etsin tässä. Tässä. Syö. Sitten valkoinen seuraavaksi syö tuonne varmaan. Mä en tekee ollut hirveän huolissaan. Niin, itse asiassa tässä mustalla on kyllä aika vähän vasta. Siinä on määrä siis tuli. Joo, joo. Mä en tiedä, että sun pitää pyörä tänne. Voima lähette. Luulisin, että tää on voittaa. No missä siinä jotain typerää kuitenkin? No joo, kyllä. Mä menin tässä E5. Se koko vaan.